niin, terve taas kaikki katsojat. Nyt mä oon tehnyt oman maailman. Mä voin näyttää kohta kuvan tästä mun maailmasta, mutta täältä näyttää nyt nopeasti katsoen. Meidän esitellä mun uuden maailman, missä mä pidän kaikki luultavasti mun kivet ja kaikki jutut, että tulkaa ihmeessä donaamaan, niin kuin kyltissä lukee. Näin, välttis on nyt oikein, mutta mä nyt haluan pitää nää tälleen. Ja chillailupaikka on, mä voin näyttää, se on täällä, on chillailupaikka. Täällä, tää nyt ei ole ihan vielä valmis, mutta on nyt puolessa välissä ainakin. Sitten tässä pidetään laavageimia. Täällä on jo pieni paikka laavageimille. Ja joo. Siinä on päivityslista, voitte lukea sen. Sitten on säännöt, tai siis tämän maailman säännöt, osa ainakin. Joo. Käytin koiran ihan muuten vaan, sitä ei nyt tarvita missään. Tässä on niinku tilatalo. Täältä pystyy vaihtamaan tälleen. Mä en nyt ehkä vaiha. Täällä on mun boksit, täällä ei ole mitään arvokasta kovinkaan. Voin näyttää nämä kaikki tässä nopeasti. Näin. Sitten mennään tänne päin, niin Jontun koti, mutta missä? Se on täällä. Mennään tää alas. Täällä. Tänne. Tää Jontun kotiin, eli mun kotiin. He. Täällä on tää luolasto. Sitten mä oon unohtanut tän tänne, mutta olkoon täällä, että missä olet. No puussa tietenkin. Missä mä oon? Älä mene, älä edes yritä. On tänne pääsee, täällä on mun pikku farmi. Että tänne mä en nyt päästä ketään, niin sen takia siinä lukee toi. Mä en nyt ihan jaksanut kaikki laittaa näitä, mutta olkoot. Täältä näyttää tää osio. Ja täältä sitten, jos ei halua vetää hitaasti tätä alas, niin mä voin näyttää paremman keinon mennä alas. Meet vaikka täältä näin tipput alemmas, mutta te nyt ette tarvitse tätä tietää mihinkään. Tähän mä mennään kertaa kaikki mun perhoset. Mulle saa antaa perhoset, jos haluaa, niin mä saan nopeammin täyteen. Sitten mennään. Eiku hetkonen. Mä taisin esittää kaikki, mä voin näyttää vielä nyt kuvana, eli tässä on kuva siitä mun maailmasta. Siinä oli se kuva kokonaan, että arvostelkaa tätä, se on tullut 8 arviota 3,0, että aika hyvä 8 arvojaksi. Donatkaa tänne, täällä ei nyt ole vielä ollenkaan donauksia. Ja lukekaa kylttejä, niin tiedätte vähän paremmin kaikesta. Ja pyytäkää, jos haluatte lisäyksiä tänne, niin mä voin lisätä niitä tänne. Tää nyt näyttää vielä vähän rumalle tää mun paikka. Et jos te haluatte lisäyksiä, niin pyytäkää vaan. Esimerkiksi tänne alas, jos tästä rikkoista on, niin saisi hyvin tehtyä. Mutta joo, ehdottakaa vaan. Mutta kiitos kun katsoit sen videon. Ja tilatkaa kanavaa ja jakakaa tää ihmisille, jotka tykkää Pixelboardista ja haluaa tulla mun giveawayhin. Että joo, nähdään seuraavassa videossa. Moikka!